lämpimät onnittelut. 32 on nyt Nordicsen katossa. Ihan päällimmäiset fiilikset. Kiitos, on erittäin hyvät fiilikset. En tiedä, jotenkin niin kuin aika, ehkä sanoisiko, että aika helpottunutkin olo tietyllä tapaa. Että oli jännittävä tilanne mennä tonne noin, että miten saa puettua sanoikseen yli 20 vuotta, että tuossa 25-30 vuotta melkein osa pelikavereista kanssa pelannut ja sitten 18 vuoden aikana 14 kautta täällä sit ammattilaisena ja niin kuin kuuluu, niin kotijoukkueen näköjään niin päässyt hyvällä pompulla tuosta noin peleihin, kun tuli maali jo heti ekalle minuutille, mutta ihan loistava fiilis nyt ja parasti, että ihan älytön määrä tuttuja täällä, tietenkin omia kutsuvieraita, mutta mikä määrä tuo käytäville ennen peliä, niin näkyy semmosia ihmisiä, ketä on niin tässä vuosikymmenten varrella tullut tutuiksi ja semmoinen, mitä tää seura ja tää halli sitoo yhteen, niin tähän se IFKkin parhaimmillaan on.